Palvelupäällikköpäivät 24 lähtee liikenteeseen teemasta Minä, palvelupäällikkö. Mun nimeni on Irina Kalmi ja valitsin tämän teeman ihmisyyden näkökulmasta, koska ihmisiähän me kaikki ollaan titteleihin katsomatta. Mitä minuus on opettanut minulle? Itse asiassa oikeastaan kaiken. Pysähdysten kautta on saanut tutustua itseensä, pysähtyy miettimään sitä, että kuka mä ihan oikeasti olen, miksi minusta on tullut tällainen ja mitä minä voin tehdä sen eteen, että voisin olla sitä, mitä ihan oikeasti haluaisin, toivoisin ja sydämestäni tiedän olevani. Kuinka se kasvu, mitä tehdään itsensä kanssa, vaikuttaa siihen kasvuun, mitä myös ammatillisesti voi saavuttaa ja mihin se voi meidät viedä. Äärimmäisen kiehtovia, jännittäviä ja mielenkiintoisia teemoja, joista toivon, että jokainen saa jotain mukaansa, jotta huominen voisi olla palvelupäällikkönä entistä upeampi.